Tampereen ajokato tästä Kaivinniemeltä tonne tavaraa, joka sitten kuormattiin kuorma-auton kyytiin. Ja tässä oli väkeä, niin että meillä oli kumminkin ennen vanhaa semmoinen johtoajatus, kun näitä tehtiin, että se on kyllä ihan vähintä, mitä voi olla, niin yksi kuljetus kaivinkoneella. Mutta mieluummin aina matkaa on enemmän kuin 50. Sillä aikaa, kun se toinen vie sen kuorman, niin se kuormaa toista. Ja tuollakin päässä on homma. Ja tuolta lavan takaa käydä kuvaamassa, mitä se on teillä. En mä sinne. Kun mua kiinnostaisi nähdä. Mä menen kohta itse sinne. Jos joku tulee, niin tää on millään valmis. Näettekö tuolla tämmöisen juovan? Söörijuovan, mistä valuu tämmöistä punaista nestettä. Niin se on ollut täytteen suon pinta ja se on täytetty sen päälle. Tuo on täyttömailla tuolla yläpuolella ja siellä on jätettä siellä välissä. Mun mielestä aina kun tulee punaista tai vihreitä jostain liejusta, niin ei se oikein normaali. Niin, mutta siellä on, kato, siellä on täytettä vielä tuolla välissä. Niin, no siinä on varmaan jo. Mutta niiden pitäisi kaivaa kaikki tuolta toi pönttö sitä ei ilmeisesti kaiveta sitten. No ei kai, kun se on niin paljon jo Prisman ulkopuolella toi jäte, että se saa jää siitä. Liukenee vähitellen meidän juomaveteen. Niin pienissä mitoissa, ettei me olla välittömästi siihen. Siihen menee aika. Vetten rantahan sanoi aikoinaan viisaasti, kun tuonnehan pumpataan pohjavettä vettä tuolta Ihmisjärvestä tuonne Harjun päälle. Muoviputkilla, missä on suihkut näin, niin ne suodattuu se vesi sieltä tuon Soraharjun läpi tuonne meidän pohjavesialueelle, mistä se pumpataan meidän juomaverkostoon. Joku sanoi, että kuinka se ikävä tuntunut se ruumiista tuolla. Matti sanoi, että ne on huuhtoontunut jo niin monta vuotta, että niistä ei ole paljon mitään. No, ei näe merkkaa mitään. Itse kaneetusta. Onko sitä tuonne Hämeenkyrjää, mutta se on suurta? Kyllä, se on täällä. Kyllä, niin kyllä. Tulee joo. Vähän lankaa. Ja tuo olisi kyllä tietää, mitä tuo peruspalvelu on. Tuon saven läpi, mikä piti olla suojan jätennut tuonne. Miten sä luulet sinne teräsbetonin neliskulmanen pilari, niin kun se hakataan siitä läpi yläsitteellä? Hitto kun olisi kärkänyt. Joo, siinä on tossa koko save ja sinne on painunut jätettä, niin savessa jotain. Tuo ajetaan nyt sitten Riihimäkeen kiireesti ja siellä sulatellaan ja poltetaan ja maksaa tonnin. Tuo kuorma maksaa aina. Ne jätteet on niin päällä, niin ei varmaan vaikuttaa. Ja nyt siellä valvoja, katsoo, niin kuin huomaatte, niin valvoja katsoo, että se otti kaikki jätteen pois, kun se käyttää sen. Vasta ettei se käytänyt. No ei varmaan ole. Ei ole pitäisi olla. Niin, mulle sanottiin, että ollaan Ruoan puheenjohtaja sanottu, että miten se sekataan joka kuorma. Kaivinkoneen paikalla on valvoja. Valokuvia ottaa. Tuolla on toinen kerrostuma turvetta vielä tuolla alempana, mutta siinä on ollut, kato, patti tuolla suonpohjassa. Se on jäänyt tuonne. Sitä ei ole voitu kaivaa. Tuolla näkyy sellaista, siellä mistä valuu, niin siellä on kaikki. Pättääkin. Joo.
Thank you.